Hyvä. Tuonne. Näytä. Ei oo. Näytä, näytä. Lisää tulee. Täytyy juoda sitä. Onko kiva? Oliko hyvä? Missä se oli suoli? Onko se koulun se automaatti, mistä se on sellainen vesiautomaatti, mistä sujottiin suoraan suihkusta, niin se oli ihan samalla tavalla. No onko kaikilla vähän leveä juoma-automaatti? Tässä on halkia.
on aika märkä. On aika märkä. Tässä on stille kova. Niin. Tästä ei ole nähdä kaikki. No niin, tietysti. Tässä sitten se tulee pöpö. Niin, niin tekee.